Me keskustellaan tänään siitä, mitä nuorisojärjestöt voivat mahdollisesti viedä emopuolueelleen viestiä kehitysyhteistyöstä, mitä te olette oppineet Demon ja UNDPn kurssilla, ja sitten vähän haastetaan teitä ensi vaaleihin tässä samaaikaisesti. Tuossa jo mainittiin, että olen Annika Damström vielä kerran kaikille tämäkin tiedoksi, ja sitten pyydän teitä kaikkia panelisteja esittelemään itsenne. Aloitetaan täältä minun päästäni. Ole hyvä. Hyvää lauantaipäivää kaikille. Olen Karita Maisila, Suomen keskustanuorten varapuheenjohtaja. Hei vaan minunkin puolestani. Minun nimeni on Merja Kähkönen ja edustan Vihreiden nuorten ja opiskelijoiden liittoa. Olen siellä hallituksen kansainvälisten asioiden vastaavana. Tervehdys. Nimeni on Klemola, Raine Klemola, kristillisdemokraattien nuorten nuorisojärjestön puheenjohtaja. Moi vaan. Mä olen Niina Ilola ja mä olen Vasemmista nuorten hallituksen jäsen. Namaste, niin kuin Nepalissa sanotaan, ja mä oon Siimo Elo ja perussuomalaisten nuorten edustaja. Hei kaikille, mun nimi on Anette Parviainen ja mä oon Demarin nuorten poliittinen sihteeri. No niin, jatketaan itse asiassa tästä namastesta, minkä Siimon Elo tuossa jo esitti. Eli te osallistuitte kaikki Nepal-matkaan tässä Demon ja UNDPn koulutuksessa. Ja ilmeisesti tämä matka on nyt mennyt ihan ilman jonkunnäköistä vaikutusta teihin kaikkiin, näin olen ainakin ymmärtänyt. Kertokaa, mikä oli tärkein asia, minkä te opitte tällä matkalla kehitysyhteistyöstä? No jos lyhyesti sanoo, mikä oli tärkein, niin se, että ihmisethän on periaatteessa kaikkialla samanlaisia. Eli niin Nepalissa kuin Suomessa ihmiset haluaa rauhaa, haluaa vakautta, haluaa turvaa. Ja se oli se, mitä mä ainakin opin Nepalin reissun. Voisin jatkaa tästä, kun on mikki kädessä. Eli mulle ehkä sellainen tärkein asia, mitä opin Nepalin matkalla, oli se, miten meidän lähtökohdasta me usein ajatellaan kehitysyhteistyötä ja muiden maiden asioita. Ja todellisuudessa, vaikka ihmiset onkin samanlaisia eri puolilla maailmaa, niin näkökulma on hyvin eri. Eli oppii ymmärtämään sen, miten eriltä samat asiat näyttää toiselta puolelta maapalloa ja hyvin erilaisesta maasta katsottuna. No mä voisin jatkaa tästä sitten, koska tosiaan se oli tosi mielenkiintoista kuulla myös tavallaan sen kehitysyhteistyön vastaanottajamaan niiden poliittisten toimijoiden ja ihan tavallisten ihmisten mielipiteitä siitä, että miten se kehitysapu esimerkiksi tulee kohdentaa siellä. Ja mun mielestä se on tosi terveellistä, että ne sieltä lahjoittajamaista ihmiset kuulee sen, että miten nämä ihmiset kokee sen, että miten se apu tulee kohdentaa ja mitkä heidän mielipiteet siitä on. Ja sitä tulee myös kuunnella siellä lahjoittajamaissa. Tähän haluaisin lisätä. Avun kohdentaminen on tärkeää, ja sitten myös se, että miten paikalliset olosuhteet vaikuttaa siihen, että minkälaista apua tarvitaan. Ja mun mielestä se oli ehkä yksi tärkeimmistä oppitunneista, mitä siellä sai. Paikalliset olosuhteet vaikuttaa tosi paljon siihen, että minkälainen projekti onnistuu ja minkälaista projektia siellä tarvitaan. Se oli ehkä tärkein, mitä minä opin matkalla. No, mä voisin sitten jatkaa tähän myös, että mitä mä opin Nepalissa, niin oli ehkä se, että taloudellisesta tilanteesta nyt huolimatta, niin ainakin opin sen, että kehitysyhteistyö on edelleen tärkeää. Ja ehkä mielenkiintoisin asia se, että täytyy kuunnella niitä ihmisiä, että me ei voida mennä sinne ja sanoa, että nyt me tehdään näin, vaan täytyy nimenomaan opetella hyviä vuorovaikutustaitoja ja kuunnella, että miten siellä toimitaan ja miten he haluaa kehittää omaa maatansa. Kehitysyhteistyön yksi tärkeä tehtävä on vähentää köyhyyttä. Ja mulle paras oli ehdottomasti päästä katsoa silmiin niitä ihmisiä, joiden elämä on muuttunut. Ja näki sen, että mikä merkitys sillä on. Kun on köyhä, eikä se voi aloittaa mistään, ellei tule ulkopuolelta auttamaan. Ja se oli todella se, mitä tehtiin, että hieno homma. Nepalhan on yksi Suomen pääkehitysyhteistyökohteista, ja aika paljon keskustellaan tasaisen välin siitä, että meneekö meidän kehitysyhteistyö, meneekö ne rahat perille ja mitä kaikkea sillä rahalla oikein saa. Kun te olitte siellä Nepalissa, niin tuliko teillä semmoinen tunne, että suomalainen raha, ihan tavallisen kansalaisen raha, jos hän on sitä lahjoittanut tai sitten se menee veromarkoista valtion kautta kehitysyhteistyöhön, niin meneekö se raha perille? Ja meneekö se siihen tarkoitukseen, mihin on ajateltu, että se menisi?
No siis kyllä ja ei. Eli aika moni väliportaan ihminen sanoo, että siellä välissä joku vetää helposti siitä summasta. Eli korruptio on se suuri ongelma. Eli täytyy vastata, että kyllä ja ei. Eli menee ja ei mene. Ja se on se, mitä pitäisi just saada tähän kehityspolitiikkaan mun mielestä tuotua. Eli summa ei ole se kaikkein tärkein asia, mitä me tähän pistetään. Se ei ole mun mielestä se kaikkein tärkein pointti, vaan se, että kuinka tehokasta ja tuloksellista se on. Ja jos mulle ihminen sanoo siellä, että tämä ei nyt mennyt siihen, mihin piti, niin se on nimenomaan se suuri ongelma. Mä haluan kysyä tähän väliin, saitko siellä sellaisen viestin joltain, että rahat eivät mene sinne, minne pitäisi? Kyllä, joiltakin sai just sen, että välistä vedetään, eli kun pitäisi mennä tiettyyn kohteeseen, vaikka koululle tietty summa, niin sitten siinä väliportaassa joku virkamies, joka vetää siitä välistä rahaa, ja sitten meiltä kysytään, että mitä tälle asialle voisi tehdä, niin kyllähän se silloin on ongelma. Niin, tai toimin sivun viittaa ehkä, mikä tuli siellä aika selkeästi ilmi, että Nepalissa monet kansalaisjärjestöt tai useilla kansalaisjärjestöillä on aika huono maine siellä, koska on tullut ilmi tällaisia korruptiotapauksia ja mikä oli mulle yllätys, tai koska täällä niin kuin mielikuva on se, että kansalaisjärjestöt on sellaisia luotettavia toimijoita, joiden kautta apu löytää perille, mutta et sitten näiden paikallisten toimijoiden mielestä se tilanne ei ollut se sama. Mutta sitten toi, että mitä Simon sanoi, että määrä ei ole tärkeä, niin totta kai se määrä myös on tärkeä sen lisäksi, että ne kohdennetaan oikein, koska ilman sitä rahaa niin on tosi vaikea loppupeleissä tehdä yhtään mitään. Mä haluaisin kallistua tässä kyllä vastauksen puolelle, eli mä ainakin tapasin monia sellaisia ihmisiä siellä kylissä ja kehitysyhteistyöprojekteissa, joiden elämän kehitysavulla oli ollut suuri merkitys. Ja ehkä yksi parhaista asioista koko matkalla oli päästä tapaamaan niitä ihmisiä ja nähdä ja kuulla heidän omasta suustaan, kuinka se kehitysapu oli vaikuttanut. Mutta korruptio on ongelma Nepalissa, niin kuin monissa muissakin kehitysmaissa. Toisaalta meidän pitää miettiä sitä, että jos olisi olemassa täydelliset edellytykset kehitysavulle jossakin maassa, niin se maa ei tarvitsisi kehitysapua. Eli kehitysavun ultimaattinen tarkoitus on kuitenkin tehdä itsensä tarpeettomaksi, että siitä lähtökohdasta kehitysavun antamista pitää jatkaa, mutta ne rakenteet pitää korjata sellaiseksi, että mahdollisimman suuri osa siitä avusta menee siihen, mihin se on tarkoitettu, eli köyhyyden vähentämiseen.